tuodaan terveisiä täältä Enontekiöltä, Kelotin rantamajoilta, jossa me olemme viettämässä tämmöistä ruskaretkeä. Meillä on justiinsa ollut hengellinen tilaisuus ja mulla on tässä kaksi vierasta, joita saan haastatella. Ja he ovat Anni ja Ilkka, asuvat Kittilässä tällä hetkellä, mutta heillä on, Annilla ainakin on aika pitkä nimi, niin saat ihan sen lausua tästä itse katsojille, ole hyvä. No minun nimeni on Piirit Anni Paadar Petteri. Hyvä, ja vieressä istuu? Vähän yksinkertaisempi nimi, Ilkka Petteri. Tervetuloa tähän meidän pieneen haastattelutilaisuuteen. Mä oon Kankaren Harri, Kokkolan baptistiseurakunnan työntekijä. Tänään me keskustelemme jotakin siitä, mitä nämä kaksi ihmistä tekevät, mikä on heidän historiansa. Kuten vaatetuksesta te jo näette, he ovat Lapin työntekijöitä, he tekevät työtä saamelaisten parissa. Mutta ennen kuin me tänne asti päästään, niin kaikilla asioilla on oma alkunsa ja se alku on teidän kummallakin kohdalla se, että te olette saaneet jossain vaiheessa tulla uskoon ja löytää Jeesuksen. Miten, Anni, se on tapahtunut sinun elämäsi kohdalla? No ensi kertaa 6-vuotiaana Heinäladossa, isä kaatui sodassa ja minulla oli ikävä isi ja eikä ollut isä. Niin meni Heinälatoon ja polvilleen eikä kukaan ollut neuvonut minua, miten lähestytään Jumalaa. Minä menin sinne ja rukoilin polvillani, Jumala, ala minun isiksi. Ja sen jälkeen, kun minä vartuin aikuisemmaksi, niin Inaarissa oli telttakokous. Ja 16-vuotias olin silloin ja minun serkkutyttö oli myös. Ja me olimme menossa sinne telttakokoukseen, niin muutamat ihmiset varoitti meitä menemästä, että se tarttuu. Ja no, sanopa 16-vuotiaalle, että älkää mennä, niin juuri sen takia sitä mentiinkin sinne. Uteliaisuus oli suuri. Ja kiitos Jumalalle, että se uteliaisuus heräsi ja syntyi. Ja niin uudesti syntyminen tapahtui 16-vuotiaana minulla Ivalossa. Kiitos. Ja Ilkka, milloin sinä olet tullut uskoon? Mä täytin 30 vuotta tammikuussa. Eli 30 vuotta sitten, ja missä se tapahtui? Vuonna 79 lähellä Purosia. Ja mä olin herätyksessä ja Jumala kutsui minua, mutta minä hain kirjasta, mitä sieltä voisi löytää. Tännikäni UFO-juttuja ja tämmöistä. Ja sitten mä tuskastuin niihin kirjoihin. Mä yritin yhdistellä Raamatun kanssa niitä. Tuskastuin niihin ja heitin siihen lohonen pöydälle ja sanoi, että Herra, jos sinä olet olemassa, niin näytä mulle se oikea tie. Niin ei mennyt kuin semmoinen 4-5 minuuttia oikealla soi. Ja sieltä tuli yksi vanhempi rouva, joka sanoi, että saanko mä tulla keskustelemaan Jeesuksesta. No mä hämmästyin, että tulee vain. Siinä on palvistunut molemmat sitten. Kiitos Herralle. Ja kun me ollaan tänään keskustelemassa nimenomaan saamelaistyöstä ja saamelaisten evankelioinnista, niin kun vähän tunnen, Anni, sinun historiaa, niin Jumala kutsui sinua aika erikoisella tavalla, vaikka siihen meni kyllä monta kymmentä vuotta, ennen kuin sitten se kutsu konkretisoitui, niin haluatko katsojille kertoa siitä tilaisuudesta, jolloin Jumala kutsui nimenomaan sinut saamelaisten pariin? Se oli ihmeellistä, kun se oli päiväkokous, raamattutunnit alkamassa juuri, ja yksi vanhimmistoveli nousi sieltä edestä,
Ja Rajalla oli hänen sukunimensä. Ja alkoi puhua kielillä, niin kuin me kristityt puhutaan, kun Jumalan pyhänki meitä valtaa. Sehän on niin kuin puhelimen akkua lataa, että virtaa tulee. Samoin on pyhän hengen voima myöskin siinä mukana, kun pyhä henki valtaa. Ja niin tämä mies alkoi kielillä puhumaan ja minä säpsähdin siellä takapenkissä oikeastaan, kun istuin siellä. Minä koko ajan ajattelin vain, että koska ne noita mattoja vaihtaa ja lamppuja tai maalaavat tämän kirkon, niin yhtäkkiä alkaa kuulua minun saamen kielellä ihan selvästi. Kuule minun piikatyttöni, tule ulos sieltä kallion kolosta, sillä sinun pitää menemään sinun heimosi tykö ja viemään ilosanomaa, kun silloin on paljon surusanomaa. Ja nyt minä olen 10 vuotta olemme Ilkan kanssa toteuttaneet tätä ja se on antanut mulle paljon ihania muistoja, just nämä kokousmatkat. Karikasniemen mentiin kaupan eteen, kysyttiin saanko laulaa ja todistaa siellä. Norjan puolelta oli tullut saamelaisia istumaan niihin kaupan niihin penkkeihin ja pirttipöyteihin, mitä oli laitettu pihalle, monta kymmentä ihmistä. Ja minä saameksi lauloin ja Ilkka säesti ja sitten kerroin omasta uskoon tulostani, niin yksi nainen juoksi minun tyköön ja sanoi, että kuule, kun sä oot uskovainen, minun tytöllä on rinnassa syöpä. Eikö se sinun Jumala voisi parantaa sen tytön, että sillä on leikattu se, mutta kun on vähän todettu, että se olisi vaarallista, se kasvi vaarallinen. Ja näin sitten se meni sinne Kaarasjoelle, sieltä hän olikin. Ja toinen tuli perästä ja veteli siinä sätkää ja sanoi, että voi kun miekin löytäisin sen pelastuksen tien, mutta kun ei tiedä, ei kehtaa kysyä keltään sitä, mistä nyt tuli aika, että sinä voit ihan reilusti kysyä kaikki, mitä haluat Raamatusta, mie selitän. Ja juuri ehdin tällä selittää, niin joku nuori mies juoksi kanssa ja sanoi, että voi minua kiinnostais kanssa. Ja ne oli kaikki Kaarasjoelta, Norjan puolelta. Ja kun me mentiin sinne Kaarasjoen puolelle, sinne vaarien eteen laulamaan, niin se nainen juoksi heti ja sanoi, että kuule, siinä ei ollut mitään vaarallista siinä kasvissa, että se sinun Jumala oli varmasti parantanut meistä, joo, ja sinun Jumala. Ja aivan jänniä asioita ollut, mutta siinä on myöskin vähän semmoista hankaluutta, koska saamelaisetkin on vähän niin kuin piiloutuneet omaan, sanoisin kuin tallelokeroon, etteivät oikein uskaltaudu mihinkään liian innokkaasti. Niin siinä onkin hyvä kysymys, kun ajatellaan, että saamelaiset on tällainen vähemmistöryhmä Suomessa. Paljonko muuten saamelaisia on Suomessa? Tai jos ajatellaan yleensä saamelaisia, koska saamelaisethan on ryhmä, joka Suomessa, Ruotsissa, Norjassa ovat yksi heimo. Kyllä. Ja paljonko arvioitte, että niitä on yhteensä heitä olisi? Niitä on Oulun kokoisen kaupungin verran. Eli noin 100 000 sekä Ruotsissa, Norjassa että Suomessa. Noin 100 000 henkilöä. Joo. Joo. Ja puhuit, että saamelaiset on ikään kuin tallelokeroon laitettu, niin olisiko meillä valtaväestöllä jotain osuutta siihen? Jostain olen joskus lukenut ja kuullut, että saamelaisten historia on aika rankka. Onko se näin? Onhan se tietenkin ollut, mutta